se lensi just sinne. No Kartsa tiputti kännykään kerran. Joo. Mä oon vaan kahvikuppia. Sekin oikeesti pari 8 miehen semmosen matalalle. Tule. Aika näköistä. Joo. Hyvä niin. Tulee hyvä video tämmöisestä. Onko tähän selkeästi hiekkaa? Toki noin, näin tuossa putkesta näkyy, että kuinka paljon sitä on hävitystä hiekkaa lopulla. Kaivo vähän Vaikka se ei niinku suuri tarve. Hui. Ei haittaa varmaan yhtään. Siellä on kivi taas suussa, Juhani. Niin, otetaan se pois. Viedään sus tänne. Otetaan se kivi pois. Ei me syödä kiveä. Ei se ole pentukultaa. Ei syödä kiveä, ei. Otetaan se pois. Kiinni. Niin on joo. Ne on aika isot ne tassut kyllä. On. Niin on. Näppärät tassut. No niin siitä olisi hyvä vähän purastaa